tervetuloa tähän ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Tänään ottelussa JYP TPS loppulukemat 2-3 ja liikkeelle TPS:n kommenteista päävalmentaja Jarno Pikkarainen, ole hyvä. No kyllä hyvillä mielin voi tämmöisen pelin jälkeen olla, että lähelle 60 minuuttia pelattiin semmoista peliä, mitä haluttaankin. Ja hyvä eka erää, pystyttiin parantamaan toiseen erään. Ja kolmannen alku erinomainen, siinä oli paikka mennä 4-1 tai useampikin paikka. Sitten tietenkin JYP sai sen kavennuksen, niin pienen karuselliin jouduttiin siinä lopussa. Mutta kaiken kaikkiaan niin pelattiin viisaasti, niin kiekottomana puolustuspelaaminen, niin rytmitettiin hyvin peliä ja ihan sama juttu kiekollisena, niin oli semmoista viisautta. Kolme kenttää käytössä, niin siinä niin kuin voi pelata hölmösti ja hukata energiaa, vaan pitää keskittyä oikeisiin asioihin. Ja tietenkin myös se, että pystyttiin pelaamaan jäähyttömästi, niin se oli iso asia. Kiitos. Kiitoksia sitten kotijoukkojen JYP ja Marko Virtanen. Kiitos. Osa joukkueesta ei ollut valmistautuminen sillä tasolla, kun sen pitää olla. Ja ihan suoraan sanoen osa meni kyllä vanhaan kuoppaan, että katsoo, että kolme kenttää itse näin sen päivällä ja en kyllä taululle muuttanut sitä ihan tarkoituksella sen takia, että ei vaan ruvettaisi retkahtelemaan ja mieli liikkuu jossain muualla. Että näin edellisen pelin kanssa, tai TPS-pelin kanssa peli, voisi melkein sanoa, että ihan parasta TPS, mitä on tänä vuonna TPS-peliä nähnyt. Ja tuo kolmen kentän pelaaminen, niin sitä voisi joku luulla, että tulee vaan kolme kenttää, mutta se on tänä päivänä, kun noita katkoja tuossa sun muuta, niin hyvässä rytmissä viisasti pelutettuna, niin se kyllä onnistuu. Sen jälkeen, kun et ole ollut ihan valmis siihen, niin sen korjaaminen on äärimmäisen vaikeaa. Ja jääkiekossa niin et sä mitään ilmaisiksi saa siellä. Että se on tekeminen, mikä ratkaisee. Ja se oli äärimmäisen hankala peli meiltä. 4 minuuttia siihen ja TPS sai sen ekan maali eikä me. Ja tietenkin siellä tulee aina sitä lisää sitä virtaa ja toiseen suuntaan tietenkin meillä. Harmittaa vietävästi. Äärimmäisen tärkeät pisteet olisi ollut ja ei saatu. Lähti Turkuun tällä kertaa. Kiitos. Kiitoksia. Sitten kysymyksiä valmentajille. Kysytäänpä ensin vierasjoukkojen puolelta sitä, että tuosta keskittymisestä ja valmistautumisesta peliin, niin tällä viikolla nyt on vajaa miehisinä molemmissa ottelussa mennyt ja tullut hyvää tulosta. Niin onko se nimenomaan, että se oikeastaan pakottaakin keskittymään vieläkin paremmin, kun pitää nimenomaan huolehtia siitä, että energiatasot riittävät läpi peli. No kyllä se yksi osa tietysti, se energiataso on lähinnä niin peräkkäisinä päivinä pelattaista, niin kuin Marko sanoi tuossa, niin nuo mainoskatkot auttaa sitä ja se jäähyttömyys auttaa sitä ja tietenkin kyllä se vähän pitää pelisuunnitelmassa ottaa huomioon, mutta että vaikea sanoa, että onko sillä nyt sitä ratkaisevaa merkitystä. Kyllä mielellään otettaisiin se 4. kenttä, jos se olisi mahdollista. Että kyllä tämä kuitenkin kovaa leikkiä on ja tuossa nuo aampojat on pelannut tosi paljon. Niillä on 4 peliä jo tällä viikolla. Tämä oli 5. peli jollekin. Ja sillä tavalla äärirajoilla mennään, mutta tämä urheilu on sitä, että tässä pitää pystyä menemään ilta toisen jälkeen äärirajoille. Se tarkoittaa sitä, että silloin kehitytään. Ja silloin on aina puhas omatunto siitä ja voi hyväksyä sen tuloksen, eikä tarvitse selitellä. Ja se on niinku ollut hienoa tuossa joukkueessa, mikä 8 peliä ollaan oltu, niin yksi peli on semmoinen, missä ei ole päästy lähellekään sitä maksimia. Et muuten ollaan aina vinkutettu ja tulos on sitten välillä näin ja välillä hävitään, mutta se tärkeä juttu tulee kuitenkin se kehittymisen kautta ja sen, että saat itsestäsi irti kaikki. Kiitoksia. Kysytään sitten Veltsulta tänään se valmistautuminen nimenomaan sitten niistä jäähyistä on puhuttu. Tai niistä mitenkään helposti tulee, niin tänään JYP taisi sortua juuri niihin huolimattomiin jäähyihin ja sellaisiin turhiin jäähyihin. Joo, mä ihan tarkkaan sitä lähen 4 minuuttista nähnyt, että miten se maila on kolahtanut sinne. Mutta jäähy kuin jäähy. Kyllä ne vaan suuntaa lähti näyttää tälle pelille ja sen tuskan kasvaminen meillä, että me ei olisi pitänyt niistä paikoista, mitä ekassa erässä saatiin, niin pystyä maali tekemään ja saada sitä kautta semmoista rentoutta tuohon noin, että tämähän oli se, niin kuin se on aikaisemminkin ollut näitä pelejä, että ei ole muuta kuin hävittävää ja tällä kertaa sitten hävittiin. Herätys huomiselle, miten se tapahtuu?
No se on käyty äsken tuossa kopissa läpi. Valmistautuminen alkanut nyt saman tien ja isoista pisteistä mennään siellä, että ehkä me ainakin se opittiin tästä näin, että se ajatus ei lähde mihinkään, saa lähteä mihinkään juoksemaan, vaan se pitää olla siinä suorittamisessa ja tekemisessä ja sen jälkeen tulee tulos. Sitten muita kysymyksiä valmentajille. Niitä kun ei ole, niin TPS:lle hyvää kotimatkaa. Lehdistötilaisuus jatkuu hetken kuluttua kahden Jyppelän kanssa. Paikan päällä Valtteri Hotakainen ja Mikko Viitanen. Ja jatketaan tätä lehdistötilaisuutta kahden Jyppelän kanssa. Paikan päällä Valtteri Hotakainen ja Mikko Viitanen. Lähdetään, Valtteri, niistä positiivisista asioista liikkeelle. Sulle liiga avausmaali. No joo. Kiekko meni maaliin ja sillä siisti, että hyvä, että sai sen nyt pois alta, niin ei tarvitse sitten seuraavassa maalipaikassa enää purista. Juurikin näin. Tänään tukkaan 2-3 Tepsiltä. Ei varmasti tyydytä ketään tämä tulos tällä hetkellä. Pettymys varmasti on aika kova myöskin kaikilla, mutta minkälainen peli tänään oli? Mikä teki Tepsistä niin hemmetin vaikeaa tänään? Me tiedettiin kyllä, mitä tulee ja vaikea sanoa. Pikkusen niin kuin jätettiin vähän joka asiassa. Se 5% jätettiin vajaaksi ja sitten se alkaa näyttää heti tolta. Että tiedettiin, kuinka tärkeät pisteet on tässä vaiheessa runkosarjaa. Tiedostettiin kyllä tilanne, mutta ei niin kuin toimittu sitten sen mukaan. En tiedä. Ja kysytään sama sitten kokeneemmalta sotaratsulta, joka tänään teki paluu. Mikko Viitanen, mikä teki tänään Tepsipelistä tällaisen, mitä lopputulos näyttää? No siihen kun voisi sanoa jonkun yksittäisen vastauksen, mutta sanotaanko näin, musta tuntuu, että meillä ei niin kuin kollektiivisesti ollut niin kuin, ei oltu joukkueena niin kuin, ihan niin kuin asialla. Ei se niinku, tässä sarjassa ei muuta vaadi. Sulla paluu pitkän tauon jälkeen Askiin, miltä se tuntuu? No eihän siinä. Koko päivä tuntui siltä, että Lahe Rami olisi ollut vatsalaukussa pyörimässä ja hakkaamassa mailalla niitä vatsalaukkuja siellä sisällä. Ihan hauska kokemus oli, että vaikka ei nyt ehkä maailman kokeneja, mutta on vissiin niin tärkeet edelleen, että jännittää, kun on pari kuukautta ollut poissa. Mut kiva oli olla Askissa ja oli hyvä huomata, että kroppa kesti ihan suhteellisen hyvin. Et onhan tuossa nyt vielä hommia vielä pitää tehdä, pääsee takaisin täyteen iskuun, mutta suunta ainakin nyt ihan oikein. No tuossa paljon puhuttiin ennen tätä peliä, että tiedostaa kaikki, miten tärkeät pisteet on kyseessä ja tiedostaa, mikä on vastustajan tilanne. Vastustaja pelaa lähinnä kunniasta ja nuoret pelaajat tulevista työpaikoista, niin hirveän montaa tuntia ei ole, kun seuraavan kerran kiekko tippuu Lappeenrannassa jäähän. Mitä tehdään toisin? Niin, pitää saada se sydän sinne messiin ja alkaa tehdä niinku töitä ja joukkueena ja yksilönä ja pusketaan samaa suuntaa, niin siitä se niinku ekana lähtee ja kaikki muu sit siihen tulee päälle, että perusasioita kunnolla, niin lopputuloskin on sit vähän toisenlainen. No miten sitten, Valtteri, tullaanko huomenna näkemään, kuinka hemmetin vihainen hurrikaanilauma jäällä? Erittäin vihainen. Kasvojenpesun paikka on kyllä huomenna. Mitään ei saa taas ilmaiseksi. Sitten kysymyksiä pelaajille. Saa nähdä, milloin se päivä koittaa, että niitä tulee. Seuraava kerran se mahdollisuus on ensi tiistaina. Silloin vastassa on Blues, äärimmäisen tärkeät pisteet. Silloinkin kyseessä ja huomenna jännätään sitten erilaisten välineiden kautta sitä, miten hurrikaanilauma Lappeenrannassa pisteet kotiin hakee.